Vuoristorataa. Vuoristorataa. Tunteet on menee vuoristorataan. Kyllä. No ehkä tästä tähän täytyy tarttuakin. Se on syytetty, en syytetty, mutta olet tunnettu vauhdikkaista liikkeistä. Siellä tunteet menee ehkä vuoristorataa ja välillä tuntuu, että kampanjan videokin menee vuoristorataa. Sarja pyörii siellä ja välillä tuntuu, että mitä sanomaa tässä on. Otatko sä tämän kampanjan vakavasti? Erittäin. Mitä annettavaa sulla on Suomen keskusta nuorille? Kaikkeni, siis annan kaikkeni. Annat kaikessa? Mm. Kyllä. No, keskusta romahti vuonna 2011. Myös Katja koki pienen henkisen romahduksen sitä mukaan. Joo. Tuleeko tämmöisiä romahduksia jatkossa? Kyllä se 2011 kampanja ja koko se vuosi, niin se oli aika opettavainen vuosi. Se oli tosi kova ja rankka vuosi minulle. Että siinä piti niinku opetella niitä omia rajojansa. Ja minä olen näköjään semmoinen ihminen, että minun täytyy niinku ne niin kuin kantapään kautta oppia asiat, mutta kyllä me on hirveästi kasvanut ja kypsynyt, aikuistunut tässä matkan varrella. Noin, nyt saat itse valita kilpakumppanisi Joonas vai Sallamaa. Mutta en tiedä sitä aihetta niinkö. No Joonas. No niin Joonas, ole hyvä. Pohjois-Karjalasta. Joo. No niin, juuret kohtaa ja kalistellaan. Kyllä. Mitäs Joonas, sulla on kampanja mennyt? Kiitos. Ihan olen tykännyt kyllä tosi paljon kiertää ja nähdä ihmisiä jutella. Tykkään tästä hommasta. Sulla taitaa olla myös aikamoinen kampanjaorganisaatio. Joo. On mun tyyli tehdä asioita aina yhdessä ja on ollut ilo niin kuntavaalit kuin edustistovaalitkin, mitkä vähän pienempiä on. Ja sit tätäkin hommaa tehdä isolla porukalla ja vaihtaa ajatuksia ja näin edespäin. Joo, sitä on kuullut jonkin verran, että isolla porukalla tehdään ja Köntän kenttäarmeija kulkee tuolla pitkin Suomea ja soittelee ja vaikuttaa ihmisiin ja junttaa minkä ehti. On kuullut jopa semmosia väitteitä. Onko sun kappaneessa ollenkaan tämmöistä inhimillistä puolta? Niin, sit vois kysyä, että onko keskusta nuorissa, kun suuri osa tai lähestulkoon kaikki on keskusta nuoria. Mutta kaikki on sun kampanjassa. Ei tietenkään. Kyllä tässä on ehdottomasti inhimillistä puolta. Mä koen niin kuin itse olevani tosi maanläheinen ja oon aika stereotyyppinen nuori, että opiskelee ja käyn töissä samaan aikaan ja elämä ei aina mitenkään helppoa ole, mutta tästä selvitään. Olet myös profiloitunut alueiden puolustajaksi. Mitä voimavaroja tuolla Suomen eri alueilla on? No, meillä on esimerkiksi Itä- ja Keski-Suomessa niin valtavat puumassat, mitä voidaan käyttää bioenergiaa, ja muun muassa Sipilä on puhunut, että täällä voitaisiin luoda jopa 100 000 työpaikkaa tähän maahan. Meillä on pohjoisessa ja itäisessä Suomessa venäläinen turismi erittäin suuri potentiaalinen mahdollisuus, arktiset alueet, sieltä myös niin kuin kaivannaisteollisuus ja ruoantuotanto Länsi-Suomessa. Venäjän viisumivapaus. Kyllä, kyllä. Joo, Pohjois-Karjalan maakuntaliitto otti tästä kantaa nyt vastaan. Mielestäni se oli ihan fiksu kannanotto, että viisumivapaus...